Tervetuloa tutustumaan Deltabit Gatekeeper työajanseurantajärjestelmään. Deltabitin työajanseurantajärjestelmällä pystyt seuraamaan työaikaa alkaen leimauksista, jotka pystyt tekemään erillisillä työaikapäätteillä, mobiilisti puhelimella tai tietokoneella. Näet myös työaikaraportit, joissa leimausten perusteella lasketaan tunnit eri palkkalajeineen ja lisineen. Ja kun tunnit on tarkistettu, pystyt siirtämään myös suoraan palkanlaskentaohjelmiin. Sen lisäksi pystyt myös seuraamaan työajan sisältöä, eli esimerkiksi mille projektille, mille asiakkaalle tai mille työtehtävälle aika kuluu, jotta voit analysoida työn tehokkuutta tai käyttää näitä tietoja laskutuksesta. Sen lisäksi voit myös suunnitella työvuorot Deltabitin työvuorosuunnittelussa ja julkaista työvuorolistat työntekijöille, jotka he voivat katsoa puhelimellaan. Näiden lisäksi pystyt vielä seuraamaan ihmisten paikallaoloja tai hätätilanteen sattuessa katsomaan, ketkä kaikki ovat paikalla, jotta varmistetaan, että kaikki ovat turvassa, tai suunnittelemaan poissaoloja, kuten lomia tai pekkasia ja paljon muuta. Aloitetaan leimauksilla. Deltabit Iris työaikapäätteellä pystyt tekemään työaikaleimaukset näppärästi. Siitä löytyy kosketusnäyttö, ainoana Suomessa sormenjälkitunnistus, jolla voit tunnistautua ehkä kaikista helpoimmin. Ja toki löytyy myös perinteisemmät avainperä, eli RFID-tunnisteilla tunnistautuminen ja tunnusluvulla, eli koodilla tunnistautuminen. Katsotaan, kuinka leimaus sujuu. Esimerkissä leimaus tehdään tunnistautumalla sormenjäljellä. Ensin laitetaan sormi tunnistimelle, sen jälkeen järjestelmä tietää, kuka oli kyseessä, näyttää oikeat leimausnapit ja leimauksen jälkeen järjestelmä pystyy vielä näyttämään haluttuja tietoja, kuten esimerkiksi työajan, vuoron aikana kertyneen työajan tai erilaisia saldoja, kuten liukuma- tai työaikapankin saldo tai erilaisten poissaolojen saldoja, kuten lomasaldo tai pekkassaldo. Katsotaan vielä uudestaan, kuinka näppärästi tuo leimaus käy. Eli tunnistaudutaan, nähdään ryhmälle valitut napit, leimataan ja sen jälkeen katsellaan saldoja ja työaikoja. Kun kirjaat työajat mobiilisti puhelimella tai tietokoneella, käytät internetselainta. Deltabit tukee kaikkia tavallisimpia internetselaimia, joten voit käyttää lähes mitä tahansa puhelinta tai tietokonetta työaikojen kirjaamiseen. Ohjelman voi myös tallentaa tietokoneen aloitusnäyttöön tai alapalkkiin tai puhelimen aloitusnäyttöön, jolloin pääset näppärästi suoraan ohjelmaan klikkaamalla kuvaketta ja kaikki päivitykset tapahtumat automaattisesti taustalla. Kirjausnäkymässä pystyt valitsemaan kielen vapaasti 3 kielen välillä, suomi, ruotsi tai englanti. Kirjautuminen tapahtuu käyttäjätunnuksella ja salasanalla tai Microsoftin tai Googlen kertakirjautumis- eli single sign-on tekniikkaa käyttäen. Kun kirjaudun sisään, näen ensimmäisenä leimausnäkymän. Leimausnäkymässä näet myös edellisen tapahtuman, jotta voit olla varma, että seuraava leimaus menee oikein. Vähimmillään leimauksia tarvitaan tulo ja lähtö, joiden avulla järjestelmä laskee työajan laskentasääntöjen avulla, eli aamulla kun työaika alkaa, painetaan tulo ja illalla kun työaika loppuu, painetaan lähtö. Kun nappeja painetaan, järjestelmä näyttää mahdollisen työajan. Nyt oli tuloleimaus, jolloin työaikaa ei vielä ole, ja voit myös nähdä liukumasaldoja tai erilaisia poissaolosaldoja, kuten loma. Myös paikkatieto voidaan tallentaa. Näin on työaika käynnistynyt ja järjestelmä tietää, kuinka työaikaa lasketaan tuloajan perusteella ja osaa valita oikean vuoron automaattisesti. Ja kuten sanoin, päivän päätteeksi painetaan lähtönappia. Tämä on siis minimi, vähimmillään 2 nappia tarvitaan työajan kirjaamiseen. Napit ovat ryhmäkohtaisia, jolloin eri henkilöillä voi näkyä eri määrä nappeja, ja eri napit myöskin. Ja nappien määrä riippuu täysin raportointitarpeistanne, eli mitä tietoja haluatte seurata. Eli tulon lähdön lisäksi voidaan käyttää myös muita nappeja, joilla tehdään erilaisia erikoiskäsittelyjä.
Jos käydään näitä muutamaa esimerkkiä tässä läpi. Ruokatauko eli lounas on yksi tyypillisimmistä erikoiskäsittelyistä. Hyvin useissa yrityksissä ruokatauko vähennetään automaattisesti esimerkiksi 6 tunnin työajan jälkeen, jolloin leimausnappeja ei tarvita ollenkaan. Joissakin toisissa paikoissa puolestaan taas ruokatauko leimataan aina, eli kun lähdet syömään, painat nappia, jolla työaika päättyy ja ruokatauko alkaa, ja kun tulet takaisin, painat jälleen työajan aloitusnappia, jolloin väliaika menee ruokataukoon. Mutta näitä voi myös yhdistellä. Jos normaalisti vähennetään esimerkiksi puoli tuntia 6 tunnin työajan jälkeen, mutta käytkin lounaalla omilla asioilla, niin lähtölounasnappi tai lähtöruokataukonappi, nappien tekstit on aivan täysin valittavissa, ne voidaan kirjoittaa miksi tahansa, niin tämä napin toiminta määritellään siten, että se vähentää työajasta myös tuon automaattisesti vähennetyn 30 minuutin ylittävän osan, eli voit olla myös pidempään poissa, ja työaika lasketaan sen perusteella. Näiden lisäksi vuorolle voidaan myös määrittää erilaisia erikoiskäsittelyjä. Ylityökäsittely on tyypillinen. Ylityö toimii sillä tavalla, että jos normaalivuorolla, eli tulo- ja lähtönapeilla painatulla vuorolla, ei lasketa ylitöitä, mutta toisinaan ylitöitä voidaan tehdä sovitusti, niin kuin esimerkiksi työnjohdon kanssa on sovittu, että tänään voin tehdä ylitöitä, en painakaan lähtiessä lähtönappia, vaan painan lähtöylityönappia, jolloin järjestelmä tietää, että tänä päivänä on tehnyt ylitöitä ja otetaan laskenta sen mukaan, eli nyt myös ylityöt ilmestyvät raportille. Näiden erilaisten erikoiskäsittelyjen lisäksi voidaan myös tehdä poissaoloille käsittelyjä. Tässä pari tyypillistä esimerkkiä. Sairastuminen on yksi tyypillinen esimerkki. Eli kun sairastun kesken päivän, voin painaa lähtösairaslomanappia, jonka jälkeen päivän lopputunnit kirjataan sairastunneiksi, ja sen jälkeen sitä seuraavat päivät kirjataan puolestaan kokonaan sairaspäiviksi. Tyypillisesti siis maanantaista perjantaihin. Toinen tyypillinen on lomien kirjaaminen, eli jos olen maanantaista alkaen lähdössä lomille, en painakaan perjantaina töistä lähtiessä lähtönappia, vaan lähtölomanappia, jolloin järjestelmä jälleen tietää, että tätä seuraavat tyhjät työpäivät merkataan lomapäiviksi. Ja mitkä tyhjät päivät ovat taas näitä poissaolopäiviä, se voidaan kirjata palkkalajikohtaisesti. Esimerkiksi sairaslomilla tai sairauspäivillä voidaan merkitä maanantaista perjantaihin sairaspäiviksi, kun taas lomilla usein merkitään maanantaista lauantaihin olevat päivät poissaolopäiviksi eli lomapäiviksi. Ja näitä erikoiskäsittelyjä ja poissaolokäsittelyjä voidaan lisätä vapaasti niin paljon kuin niitä tarvitaan. Joillakin niitä ei ole ollenkaan, joillakin niitä on useita kymmeniä. Järjestelmässä voidaan käsitellä poissaoloja myös toisella tavalla. Järjestelmässä löytyy poissaolopyyntö-ominaisuus, eli työntekijä voi itse pyytää vapaata, eli esimerkiksi lomaa. Poissaolopyynnöt, palkkalajit, joilla poissaoloja voi tehdä, voidaan vapaasti määrittää. Järjestelmässä tässä tapauksessa on määritetty, että lomia, pekkasia ja vanhempainvapaata voidaan pyytää. Sen jälkeen valitaan täältä poissaoloaika, otetaan tuosta 1 viikko lomaa. Sen jälkeen järjestelmä laskee automaattisesti, kuinka monta lomapäivää tämä kyseinen jakso vie, ja sen jälkeen näkee vielä, että kuinka monta päivää on tämän jälkeen yhteensä jäljellä. Eli tämän pyynnön jälkeen lomasaldo on käytetty kokonaan. Tallentamalla lähetän pyynnön hyväksyttäväksi. Sen jälkeen voin siirtyä tänne hyväksyjän näkymään, eli hallinnoijan näkymään. Tässä on 2 näkymää, joista ensimmäisenä näytän kalenterinäkymän. Tässä näkee näppärästi kalenterissa, kuinka monta henkilöä on kunakin päivänä pois, eli täällä alhaalla näkyy päivittäiset poissaolomäärät, ja näkee myös henkilöittäin, kuinka pitkiä lomia ja kuinka pitkiä poissaoloja ja mitä poissaoloja heillä on täällä pyydetty. Täällä löytyy lomia, liukumavapaita, pekkasia. Ja tuo äsken lähettämäni pyyntö löytyy täältä.
Keltainen väri tarkoittaa, että pyyntö ei ole vielä hyväksytty ja vihreä, että se on hyväksytty. Kun avaan tämän tarkistettavaksi tämän pyynnön, näin samat tiedot, eli kuinka monta päivää tämä pyyntö vie ja mikä on saldo, jos tämä pyyntö hyväksytään. Hyvältä näyttöä, hyväksyn saldon ja näin pyyntö on hyväksytty. Toinen tapa tarkastella pyyntöjä on listanäkymä. Tätä voi ajatella tehtävänäkymänä, eli täältä voi katsoa, että mitä kaikkia avoimia pyyntöjä vielä järjestelmässä on, joita minun pitää käsitellä, ja sen jälkeen voin niitä tästä yksi kerrallaan katsoa ja mahdollisesti hyväksyä tai hylätä. Eli täältä löytyy kalenterinäkymä ja listanäkymä. Jos siirryn takaisin leimausnäkymään, niin toiminnolla näytä poissaolla pyyntöni, näin sitten mikä on tilanne omilla pyynnöilläni. Täältä löytyy tuo äsken hyväksytty pyyntö 31.3.–6.4. Ja näin sain luvan pitää lomaa. Järjestelmässä voi myös kirjata tietoa siitä, mitä teen työaikana. Eli teenkö töitä jollekin tietylle projektille tai tietylle asiakkaalle, tai mahdollisesti tiettyä työtehtävää. Tässä on esimerkki leipomosta, jossa voin seurata, kuinka paljon mihinkin työvaiheeseen menee aikaa. Eli tässä seurataan työn tehokkuutta. Kun alan tekemään piirakoita, voin valita, mitä tehtävää alan tekemään. Ensiksi aloitan tekemään kaulintaa, ja nyt järjestelmä aloittaa työn kirjaamisen kaulintatyövaiheelle. Kun sitten siirryn tekemään seuraavaa työtä, jälleen vastaavasti siirrytään vaiheeseen 2, joka on täyttö. Ja nyt järjestelmä lopetti työajan kirjaamisen kaulinnalle ja alkoi kirjaamaan työtä täytölle. Eli tässä tapauksessa kirjauksien tekemiseen käytettiin nappeja. Jos siirrytään toiseen esimerkkiin, tässä taas voidaan käyttää erilaisia yhdistelmiä. Eli täällä autohuoltamolla tehdään korjaamotyötä. Sen jälkeen voi myös valita, mille autolle työtä tehdään. Eli tässä syötetään numeroita. Kolmas vaihtoehto on vapaa teksti, joka tarkoittaa, että voidaan esimerkiksi syöttää projektinumeroita tai syöttää lisätietoja tai voidaan syöttää esimerkiksi lisättyjä tarvikkeita. Näin helposti käy työajan sisällön analysointi. Siirrytään seuraavaksi työtuntien tarkastukseen ja työaikaraporttien seurantaan. Työaikaseuranta-osiossa voit valita haettavan aikavälin vapaasti valitsemalla alku- ja loppupäivän, tai voit käyttää myös järjestelmän pikavalintoja edelliseen päivään, edellisen viikon, edellisen 4 viikon tai edellisen kuukauden hakemiseen. Voit myös hakea työaikaryhmän perusteella. Työaikaryhmä on eri työehtosopimus tai ryhmät, joilla on erilaiset laskentasäännöt. Voit myös hakea käyttäjäryhmiä. Käyttäjäryhmät ovat oikeusryhmiä, eli kuka pääsee näkemään kenenkin tietoja, eli mihin tiimiin kuulut, tai voit totta kai myös suodattaa näkymää henkilön perusteella. Kun hakuehdot ovat kunnossa, voit hakea raportit, ja aivan ensiksi pääset yhteenveton näkymään. Yhteenveton näkymässä näet kunkin henkilön yhteissumman tälle välille. Näet montako vuoroa on tehty, kuinka paljon he ovat tehneet työaikaa, erilaisia saldoja, kuten liukumasaldo, hakujakson viimeisenä päivänä lomasaldo, pekkassaldo tässä tapauksessa. Näet myös erilaisia palkkalajeja, kuten normaaleja työtunteja, ylitöitä, erilaisia lisiä, erilaisia poissaoloja, kuten tässä Pekkanen ja loma. Järjestelmä koittaa auttaa sinua mahdollisimman paljon saamaan tiedot oikein. Siksi täältä näkyy punaisella korostettuna tekniset virheet. Tekninen virhe tarkoittaa, että tapahtumia on joko liikaa, niitä on liian vähän, tai ne ovat väärässä järjestyksessä. Eli punaiset värit pitää aina korjata ennen kuin raportit ovat kunnossa. Kaksoisklikkaamalla
pääsen vuoronäkymään. Vuoronäkymässä näet jokaisen vuoron lukemat, paljonko on tullut töitä tehtyä, tuliko erilaisia lisiä, oliko henkilö poissa ja kaikki muutkin tiedot, eli mistä tämä ylemmän osan numerot koostuvat. Katsotaan punaisia värejä. Täällä aatoksella on 4. päivä punaista. Työtunteja ei ole yhtään, eli selvästi tässä on jotakin pielessä. Kaksoisklikkaamalla pääsen vielä näkemään päivän tapahtumat. Eli kun normaalipäivinä löytyy 2 tapahtumaa, tulotapahtumalla, jolla työaika alkaa, ja lähtötapahtuma, jolla työaika päättyy, niin täällä 8. päivä aatoksella on vain tulotapahtuma. Eli selvästi hän on unohtanut leimata itsensä pois töistä päivän päätteeksi. Tässä tapauksessa tarkastajan pitää lisätä tuo puuttuva lähtötapahtuma. Se käy kätevästi plusnapista. Hän valitsee tuonne halutun tapahtumatyypin, eli tulo tässä tapauksessa. Ja aatokselta pitää totta kai kysyä, mihin aikaan hän töistä lähti. Hän kertoo vaikka, että hän lähti kello 15.45. Ja tänne voi myös lisätä vielä lisätiedon tarkistusta ja myöhempiä tarkasteluja varten. Unohtanut leimata. Ja kun tallennan tapahtuman, niin punainen väri ei vielä hävinnyt, johtuen siitä, että tein virheen. Eli täällä näkyy kello 15.45 tulo, kun sen piti olla lähtö. Näin pääsemme näppärästi tarkastamaan, kuinka tapahtumia muokataan. Eli kaksoisklikkaamalla tapahtumaa pääsen muokkausikkunaan. Ja nyt tässä tapauksessa, kun tapahtumatyyppi oli väärin, niin vaihdan sen tulosta lähdöksi ja tallennan. Näin punainen väri häviää. Vuorolle ilmestyy työaika. Ja tänne vasempaan reunaan ilmestyy keltainen väri, josta näen, että tapahtumaa on muokattu. Jos haluan myöhemmin tarkastella, että kuka tätä muokkasi, kaksoisklikkaan tapahtuman auki, ja täältä näkee, että se olin minä, joka tätä tapahtumaa muokkasi, ja myös lisätieto löytyy tästä. Lisätieto toki löytyy myös täältä itse raportilta. Eli näin saatiin 1 punainen väri pois. Sen jälkeen tarkastellaan vielä muut vastaavasti. Täältä Viljamilta tiistaina taas puuttuu tulotapahtuma, eli vastaavasti jälleen pitäisi plusnapista lisätä sinne tapahtuma. Tapahtumien poistaminen käy vastaavasti miinusnapista. Eli näin tapahtumia tarkistellaan ja koitetaan saada kaikki punaiset värit pois sieltä. Kun tapahtumia korjaa, ne voi halutessaan merkitä tarkistetuiksi, joko täältä tapahtuma kerrallaan tai päivä kerrallaan olen tarkistanut nämä tapahtumat, tai ehkä yleisimmin merkataan tämän henkilön kaikki hakujakson tapahtumat hyväksytyiksi. Sen jälkeen kun tallentaa, niin on helppo seurata, mitkä tiedot on jo käsitelty ja mitkä on vielä käsittelemättä. Sen jälkeen, kun tiedot on tarkistettu, ne voidaan siirtää palkanlaskentaan. Teemme aina asiakkaan määritykset palkanlaskentajärjestelmään siirrolle. Tuettuja ovat käytännössä kaikki käytössä olevat palkanlaskentajärjestelmät. Eli kun tunnit on tarkistettu, klikkaan vie aineistonappia. Riippuen järjestelmästä, mihin tiedot siirretään, ne voivat siirtyä suoraan tai näistä tehdään siirtotiedosto. Joissakin järjestelmissä myös pitää eritellä poissaoloja tunteja, esimerkiksi lomia, joissakin ei tarvitse eritellä. Tässä järjestelmässä pitää eritellä. Sen jälkeen voin vielä valita ennen siirtoa, siirretäänkö kaikki tapahtumat vai esimerkiksi kuuluuko prosessiin se, että vain hyväksytyt tapahtumat siirretään tai pitääkö tehdä toisia siirtoja, eli osa oli jäänyt siirtämättä, jolla voidaan siirtää vain siirtämättömät. Ja nyt kun painan OK-nappia, niin järjestelmä joko luo siirtotiedoston tai jonka voi noutaa käsin tai automaattisesti toiseen järjestelmään tai sitten siirtää suoraan palkanlaskentajärjestelmään tiedot. Ja tässä näkymässä tiedot ovat desimaalilukuina 152,00, 147,96. Nämä ovat siis helposti Excelin ymmärtäviä lukuja, mutta tiedot voi myös näyttää tunteina, minuutteina, sekunteina, jos se on helpompi ymmärtää. Tässä perusnäkymä työajan seurannan raportteihin. Siirrytään seuraavaksi työvaiheisiin ja projekteihin.
Eli tässä näkymässä voidaan sitten analysoida sitä työn sisältöä. Samalla lailla kuin tuossa edellisessä työaikaseurantanäkymässä voidaan valita haluttu aikaväli vapaasti, tai käyttää pikavalintoja, tai käyttää muita suodattimia. Mutta täältä löytyy myös vielä lisäsuodattimia, eli tässä näkyy erilaisia työtehtäviä, mitä voi hakea. Sieltä voi vapaasti valita kaikki tai valita sieltä yksittäisiä tehtäviä, kuinka haluaa. Mutta minä otan nyt kaikki työkirjaukset täältä ja haen tapahtumat. Ja näin päästään tarkastelemaan projektiraportteja. Vaihtoehtoja raportille löytyy runsain mitoin. Ensimmäisenä löytyy täältä näkymä henkilöittäin, eli näkee kuinka paljon kukin henkilö on tehnyt kaikille tehtäville töitä tässä hakuaikavälissä. Ja tämän näkymän saa myös laajennettua, jossa näkyy jokainen jakso, jonka henkilö on mille tahansa projektille tehnyt. Toinen vaihtoehto on katsoa raporttia päivittäin, eli kuinka paljon projekteille tai työvaiheelle tehtiin töitä kunakin päivänä, ja samalla tavalla tämä saa laajennettua, jolloin näkee kaikki jaksot, mitä henkilöt ovat tehneet. Kolmas tapa on katsoa luokittain, eli projekteittain tai työtehtävittäin, ja tässä näkyy jälleen kuinka paljon millekin projektille tai tehtävälle on tehty yhteensä tämän hakuaikavälin aikana, ja jos tasoja on useita, eri tasoja voi tarkistella erikseen. Mutta näitä näkymiä voi myös yhdistellä. Eli jos otetaan tämä luokittain näkymä, vielä toissijaiseksi näkymäksi otetaan henkilöittäin, eli katsotaan kuinka paljon kukin henkilö on tehnyt kullekin projektille tai tehtävälle hakujakson aikana, saadaan tämmöinen näkymä. Eli tässä tapauksessa kakkupohjia on tehty yhteensä 430 tuntia, tai desimaalilukuina 430,63, josta Eemi on tehnyt 20 tuntia, Iina 12 tuntia niin edelleen. Tai jos otetaan toissijaiseksi ryhmittelyksi päivittäin, voidaan nähdä paljonko kunakin päivänä on tehty kullekin työtehtävälle työtä. Sitten jos siirrytään vielä, otetaan yhtenä esimerkkinä henkilöittäin ja luokittain, eli nähdään kuinka paljon kukin henkilö on tehnyt kullekin projektille töitä, eli käännetään näkymä toisinpäin, se näyttää tältä. Ja ehkä vielä yksi tämmöinen mielenkiintoinen näkymä on, kuinka paljon kunakin päivänä on tehty millekin projektille töitä. Eli näkymiä on runsain mitoin. Ja tässä näkymässä oli pelkästään tunnit. Eli tässä näkyy aika leimauksesta leimaukseen, kuinka paljon töitä on tehty. Mutta jos halutaan nähdä, kuinka paljon näistä on kohdistunut työaikaan ja kuinka kallista työ on ollut, eli kuinka paljon mitäkin lisiä tai ylitöitä esimerkiksi tälle työajalle kuuluu, niin otetaan käyttöön myös näkymä työajan laskennalla, eli näytetään työaikalaskenta. Ja nyt tänne ilmestyy uusia sarakkeita, jossa näkyy täällä kuinka paljon on esimerkiksi ollut normaalitunteja, kuinka paljon on ollut ylitöitä. Ja tässä näkee nyt esimerkiksi eron tunneissa, joka johtuu siitä, että luultavasti täällä on taustalla henkilöillä työvuoroja, joiden laskenta alkaa vasta työvuoron alusta eikä leimauksesta, jolloin projektille kirjataan tunteja leimauksesta, eli niitä voidaan kirjata ennen kuin työaika alkaa, mutta niistä työajalle kohdistuneita tunteja on hieman vähemmän. Eli tästä saa sekä molemmat leimauksesta leimaukseen että työaikana käsitellyt tunnit. Ja vastaavasti täällä näitäkin tietoja saa vietyä esimerkiksi laskutusjärjestelmiin tai palkanlaskentajärjestelmiin, jos niitä halutaan sinne siirtää. Ja leikepöytäkopioinnin kautta nämä tiedot saa myös kätevästi esimerkiksi Exceliin kopinoituna. Sitten voidaan vielä pari osiota käsitellä. Järjestelmästä löytyy myös työvuorosuunnittelu. Eli voidaan suunnitella työntekijöille työvuoroja. Järjestelmään rakennetaan pohjakalenteri, eli mitä vuoroja on minäkin päivänä.
Ja henkilöitä voidaan sitten vetää näihin vuoroihin. Henkilöitä voidaan vetää tänne päivä kerrallaan, vuoro kerrallaan, eli vedetään yksi henkilö yhteen vuoroon. Voidaan myös laittaa viikkosiirto päälle, eli henkilöt lisätään vuoroon viikko kerrallaan, jolloin henkilö siirretään tänne koko viikolle kerralla. Tai sitten voidaan myös siirtää henkilöitä ryhmittäin, eli jos henkilöt aina liikkuvat yhdessä vuodesta toiseen, heidät voidaan määrittää yhdeksi ryhmäksi, jonka voi sitten suunnitella tänne joko päivälle tai koko viikon vuoroille samaan aikaan. Järjestelmä myös näyttää, jos henkilö on esimerkiksi poissa, jolloin häntä ei tietenkään vuoroihin suunnitella, niin kuin tässä tapauksessa Veera oli lomalla. Tämän lisäksi järjestelmään voidaan määrittää tehtäviä, joita vuorolla pitää olla, ja vastaavasti osaamisia, joita henkilöillä on. Esimerkiksi tässä tapauksessa aamuvuoroon tarvitaan koneelle joku lastaukseen, joku varastoon, yksi esimies ja 2 siivoojaa. Ja näitä voidaan sitten henkilöiden osaamisten kautta täyttää. Ja vuorolla näkyy myös tarve, eli aamuvuorolla tarvitaan 4 henkilöä, joista 0 on tällä hetkellä suunniteltu, ja vastaavasti tehtävittäin voidaan määritellä, kuinka monta työntekijää kuhunkin tehtävään tarvitaan. Ja jos nyt vastaavasti vedetään tuolta vuoroon uusi ryhmä, ja tälleen saamme ilmoituksen, että yksi henkilö on sairaana, jolloin häntä ei vuoroon suunnitella, niin täältä näkee sitten tilanteen, eli tuolla on juuri oikea määrä, tuolla on yksi henkilö sairaana, jolloin yksi henkilö puuttuu, jolloin pitää hänelle löytää tuuraaja, ja sitten täältä vasemmalta voidaan sitten vetää oikea henkilö sinne. Ja kun tänne vie hiiren tänne vasemmalle päälle, näkee myös kunkin henkilön osaamiset, ja koska tuolta nyt ainakin lastaus puuttuu tuolta tiistain aamuvuorolta, niin Viljami voisi olla sinne hyvä kandidaatti, ei siirretä häntä koko viikolle vain tänne tehtävään ja juuri nimenomaan tuohon lastaukseen, niin nyt saatiin tuonne oikea määrä henkilöitä. Näitä voi sitten suunnittelunäkymässä suunnitella vapaasti ilman, että työntekijät näkevät niitä, eli työntekijät näkevät nämä kalenterissaan vasta kun vuorot on julkaistu, ja vuoroja voi julkaista joko vuoro kerrallaan tai tästä napista koko tämän viikon vuorot. Ja kun tallennan tiedot, nyt ne ovat työntekijöiden nähtävissä omassa työvuorolistassaan. Ja henkilöille voi myös tänne vielä lisäillä viestejä, jotka he sitten näkevät omassa näkymässään. Kaksoisklikkaamalla täältä voi sitten esimerkiksi laittaa Viljamille, että olet tuuraajana tässä vuorossa. Työntekijän työvuorokalenteri näyttää puolestaan tältä. Eli täällä näkyy päivittäin, mitä vuoroja on suunniteltu, mikä tehtävä siellä on, ja tuolla näkyy viestiäkin, mitä voi suunnittelija laittaa. Eli täällä minulle on laitettu tieto, että uusi työntekijä aloittaa 3.3., että osaan varautua. Eli tässä oli työvuorosuunnittelu ja työvuorokalenteri lyhyesti. Järjestelmästä löytyy myös läsnäolotietonäkymä. Tästä näkymästä on kätevä tarkistaa 2 asiaa. Ensinnäkin, ovatko henkilöt paikalla. Eli järjestelmä analysoi kunkin henkilön viimeisintä tapahtumaa. Jos se on tulo, he ovat paikalla. Jos se on lähtö, he ovat poissa. Jos se on poissaolopäivä, heidät merkitään myös poissa olevaksi. Toinen hyöty tästä näkymästä on se, että tietyillä aloilla hätätilanteen sattuessa pitää kokoontumispaikalla pystyä seuraamaan, että ovatko kaikki töissäolijat jo saapuneet kokoontumispaikalle tai heidän paikkansa pitää tietää. Niin tästä listasta on kätevä katsoa, että ketkä ovat olleet töissä ja tarkistaa, että ovatko kaikki jo kokoontumispaikalla. Tästä näkymästä on 2 erilaista vaihtoehtoa. On tämä yksityiskohtaisempi näkymä, josta näkyy esimerkiksi poissaolon syy, tässä tapauksessa sairaspäivä. On myös saatavissa toinen näkymä, suppeampi näkymä, jossa näkyy vain
tyyppi, eli onko paikalla poissa ja onko tapahtuman suunta sisään vai ulos, jolloin syyt eivät näy muille henkilöille. Ilmaisena ohjelmistobonuksena järjestelmästä löytyy myös ovien valvonta ja hallinta, eli kulunvalvontajärjestelmä. Kun järjestelmään hankkii sähkölukot ja Deltabitin ovilukijat, pystyvät työntekijät kulkemaan ovista lätkillä tai koodilla. Pystyt myös ajastamaan ovia auki. Esimerkiksi myymälän oven voi ajastaa myymälän aukioloajoiksi auki ja muulloin pitää taas tunnistautua. Ja on myös mahdollista ohjata etänä ovia auki tai kiinni tai ajastaa niitä. Ja viimeisenä näytän vielä henkilöiden hallinnan. Henkilötietoja pystyy tuomaan ulkoisista järjestelmistä, tyypillisesti henkilöhallinnon järjestelmistä tai palkanlaskentajärjestelmistä. Sieltä saadaan henkilönumerot, henkilötiedot, jotta tiedot siirtyvät vastaavasti toiseen suuntaan oikein. Täällä tallennetaan henkilöiden tunnistautumistiedot, kuten sormenjäljet, tunnistautumiskoodit tai erilaiset RFID-tunnisteet. Luodaan käyttäjätunnukset, valitaan tunnistautumispaikat. Esimerkiksi työaikapäätteellä pystyy valitsemaan, millä päätteellä kukin henkilö voi tunnistautua. Ne voi määritellä tästä tai antaa oikeudet henkilöille mobiilikirjaukseen tai ei. Ja täällä valitaan, kuka on henkilön esimies. Voidaan valita työaikaryhmiä eli laskentasääntöjä. Niitä voidaan myös ajastaa, jos henkilö siirtyy ryhmästä toiseen. Voidaan valita ryhmän vaihtumispäivä, jolloin työaikalaskenta pysyy koko ajan oikeana. Täällä syötetään halutuille saldoille alkusaldot. Niitä voi lisäillä esimerkiksi vuosittain plusnapista jälleen uudet lomasaldot, kun loman määräytymiskausi vaihtuu. Täällä määritellään työvuorosuunnittelun osaamiset, joille voi laittaa myös voimassaolopäiviä. Nämä ovat esimerkiksi hyödyllisiä taidoille, jotka pitää uusia, kuten ensiapukurssit, pitää käydä säännöllisin väliöin. Tänne voi merkitä päättymisajat. Ja sen lisäksi täällä vielä hallinnoidaan oikeuksia. Deltabitissä oikeudet ovat henkilökohtaisia. Eli jokaiselle henkilölle voidaan valita, kenen tietoja hän pääsee näkemään ja käsittelemään, ja sen lisäksi mitä tietoja hän pystyy siellä käsittelemään. Eli voiko hän katsella esimerkiksi työaikatapahtumiaan, ne on vielä lajiteltu omiin ja muiden, eli voitko katsella omia, yleensä kaikki saavat, mutta pystytkö muokkaamaan omia tapahtumiasi, voidaan valita täältä henkilö kerrallaan, ja vastaavasti muiden, eli jos olet henkilöasemassa, voit sitten saada oikeudet myös muiden työaikatapahtumien katseluun ja muokkauksiin. Täällä voidaan valita läsnäolotiedoista, näetkö täydet tiedot vai vaan tyypin, pääsetkö viemään aineistoa palkanlaskentaan, pääsetkö muokkaamaan työvuorosuunnitelmaa vai onko sinulla vain katseluoikeus, voitko tehdä poissaolopyyntöjä ja hyväksyä niitä, ja vielä lopuksi ovivalvonta ja ovien ohjaus. Toiminnot löytyy täältä, tai oikeudet niihin. Tässä oli lyhyt yhteenveto Deltabitin työajan seurantajärjestelmästä. Jos sinulla tuli kysyttävää tai haluat kuulla lisää, ota yhteyttä. Nettisivumme löytyvät osoitteesta deltabit.fi.